Saapuminen Helsinkiin. Kylmä, pelko, uusi alku. Liina istuu junassa ja katsoo lumihiutaleita ikkunassa. Hänen sydämensä hakkaa nopeasti innosta ja pelosta. Hänellä on 2 laukkua ja painava reppu mukanaan. Ovet avautuvat, Helsingin päärautatieasema ilmestyy. Kylmä harmaa, neonvalot, monet äänet kaikuvat hallissa. Liina astuu ulos ja tuntee kylmän ilman kasvoilla. Hän seuraa ihmisvirtaa. Kova asemahuuto huimaa häntä. Hän etsii hissiä, mutta ei heti ymmärrä kylttejä. Mies tönäisee häntä, mumisee jotain ja katoaa. Liina kuiskaa anteeksi, mutta kukaan ei kuule. Hän tuntee itsensä pieneksi matkalaukkujen, melun ja vieraiden kasvojen keskellä. Rauhallisesti hän ajattelee vain muutama askel vielä. Hän löytää rullaportaat ja astuu askelmille. Rullaportaat ovat portaat, jotka liikkuvat. Niillä seistään ja kuljetaan ylös tai alas. Rullaportaat vinkuvat, mutta Liina on kiitollinen avusta. Ylhäällä hän näkee valtavat lasikatot ja vilkkuvat mainokset. Hän haluaa ulos, mutta reittejä on monta. Hän valitsee tunnelin, jossa lukee asema-aukio. Tunnelissa on kylmä, lattia kiiltää märkänä. Hänen hengityksensä on valkoinen, kylmässä ilmavirassa. Hän puristaa repun hihnaa tiukemmin. Yhtäkkiä hän huomaa, että hihna ratkeaa. Laukku liukuu lattialle ja aukeaa. Pieni kangasnalle putoaa hänen viimeinen lapsuusaartensa. Joku astuu melkein sen päälle, Liina syöksyy pelastamaan. Hän tuntee kyyneleet, mutta nielee ne. Lopulta hän saavuttaa lippuautomaatin jonon. Hänen edessään 2 turistia keskustelee äänekkäästi. Kaikki kestää kauan. Liina katsoo puhelintaan, mutta ruutu pysyy mustana. Akku on tyhjä. Hän kiroaa hiljaa. Ilman puhelinta hän tuntee itsensä sokeaksi suuressa kaupungissa. Syvä huokaus karkaa, vaikka hän tahtoo olla vahva tänään. Hän ajattelee, en ikinä löydä majapaikkaani. Lippuautomaatti piippaa, vihdoin on Liinan vuoro. Hän valitsee Saksan, sitten Englannin, mutta sekoaa heti. Hänen takanaan joku yskäisee kärsimättömästi. Hän painaa väärin, automaatti käynnistyy alusta. Paniikki nousee kuin kuuma vesi hänessä. Hän tuntee pään huminan. Ajatus jyskyttää. Ehkä en kuulu tänne. Hän kuitenkin hengittää syvään ja yrittää uudelleen. Hänen kätensä vapisee, mutta näyttö näyttää lippuvalikon. Hän valitsee päivälipun, mutta ei ymmärrä pientä tekstiä. Hänen päässään pyörivät sanat ja murheet. Hänen takanaan rauhallinen ääni sanoo, voinko auttaa? Liina kääntyy hitaasti, yllättynyt ja epävarma. Hänen silmänsä kohtaavat nuoren miehen huivin kanssa. Hän hymyilee ystävällisesti, mutta ei tungettelevasti. Liinaan nousee pieni lämmin tunne. Silti hän ei tiedä, voiko luottaa. Aseman kello näyttää melkein keskiyötä, ilotulitus jylisee kaukana. Liina tuntee ajan juoksevan ja täytyy päättää. Hänen katseensa tuntuu rehelliseltä, ääni on tyyni kuin hiljainen joki. Hän sanoo hitaasti, ostan myös juuri lippua. Hän osoittaa kädellä näyttöä ja hymyilee taas. Liina nyökkää mykistyneenä, mutta siirtyy askeleen taakse. Hän huomaa etäisyyden ja pysyy kohteliasti paikoillaan. Hän selittää, voit vaihtaa kielen tästä ja naputtaa vaihtoehdot. Vihdoin ilmestyy helppo valikko. Liina ymmärtää heti vaiheet. Hän valitsee nyt oikein, maksaa kolikot, automaatti tulostaa lipun. Kolikot kilisevät kovaa. Ääni tuntuu pieneltä voitolta. Hän sanoo, hyvin tehty. Helsinki voi olla aluksi hankala. Liina nauraa lyhyesti, tuntee lämmön vatsassa. Hän kiittää, ääni on käheä stressistä. Mies ojentaa kätensä ja esittäytyy, Joni. Liina vastaa hiljaa, Liina. Joni kysyy, minne hän on menossa ja saako saattaa. Liina näyttää osoitelapun, paperi on ryppyinen ja kostea. Joni nyökkää ja sanoo, tiedän reitin, se on aivan lähellä ulkona.
Helsinki yöllä, eksyksissä junassa. Joni ottaa varovasti Linan rikkoutuneen laukun käteensä. He kävelevät vierekkäin asemahallin läpi, yhä kirkas ja meluisa. Lina tuntee jokaisen saapuvan junan vetotuulet. Hänen lippunsa tärisee kylmissä sormissa. Joni sanoo rauhallisesti, meidän täytyy ylös. Hän osoittaa vihreää kylttiä. Lina nyökkää, seuraa, mutta katsoo taakse kuin lattia katoaisi. He tulevat hissille, mutta se on täynnä matkalaukkuja. Joni viittaa portaisiin. Portaat ovat märät ja kylmät. Lina horjahtaa melkein, mutta saa tasapainon. Ulkona odottaa pimeä yö, räntää ja kaukaisia paukkuja. Helsinki tuntuu valtavalta. Joni pysyy lähellä, mutta ei tunge. Hän kysyy, kaikki hyvin? Lina vastaa, kyllä, kiitos, pärjään. Hänen suomensa on epävarmaa, mutta Joni vain hymyilee. Laiturilla odottaa keltaisena hohtava näyttö. Näyttö on sähköinen kyltti, joka näyttää ajat ja junat. Näyttö välkkyy, sitä on vaikea lukea. Lina kysyy, menemmekö oikein? Joni vastaa, luulen niin. Juna rullaa sisään, ovet sihisevät auki. He nousevat kyytiin. Sisällä tuoksuu märältä villalta ja metallilta. Lina istuu vapaalle paikalle. Joni asettaa laukun hänen jalkoihinsa. Juna lähtee, valot vilistävät ohi. 3 pysäkin jälkeen ääni sanoo. Seuraava asema Pasila. Joni kurtistaa kulmiaan. Hän kuiskaa. Olemme väärässä suunnassa. Lina jähmettyy. Taas virhe. Joni sanoo. Ei hätää, vaihdamme puolta seuraavalla. 1 vaihto riittää. Vaihto tarkoittaa siirtymistä junasta toiseen. Ovet aukeavat, kylmä ilma leikkaa vaunuun. He astuvat ulos, portaat ylös, toiset alas. Laituri on täynnä ihmisiä kassien ja värikkäiden hattujen kanssa. Pataräjähtimet paukkuvat jossain. Lina säpsähtää, Joni koskettaa kevyesti hänen olkapäätään. Sitten hän etsii oikean näytön. Seuraava juna tulee 5 minuutin päästä, hän sanoo. Me ehdimme. Lina nyökkää, mutta vatsaa kouristaa. Hän puristaa kangasnallea takkinsa alla. Nuori poika huutaa kovaa jotakin sekavaa. Naurua seuraa. Lina tuntee häpeää, vaikka ei tehnyt mitään. Uusi juna saapuu, he nousevat, nyt vain 3 pysäkkiä kallioon. Siellä he poistuvat. Ulkona tuuli lyö kasvoihin. Lumi sekoittuu sateeseen, tarttuu hiuksiin ja huiviin. Joni avaa reppunsa, ottaa termospullon. Hän sanoo, teetä? Lina nyökkää kiitollisena. Mintun tuoksu nousee ilmaan. Lämpö leviää häneen. Joni selittää reitin. Suoraan liikennevalolle, sitten vasen katulampulla. Katulampu on korkea tolppa, jonka päässä on valo. He lähtevät kävelemään. Kadut ovat tyhjiä, vain muutama narskuva askel. Lina tuntee olonsa vieraaksi, mutta ei enää yksin. Yhtäkkiä hänen kenkänsä liukuu jäällä, hän kaatuu melkein. Joni tarttuu käteen. Hänen otteensa on luja ja lämmin. Hän nauraa hiljaa. Musta jää, varo. Lina hymyilee päivän ensimmäistä kertaa. Sireenit kaukana muistuttavat vanhasta elämästä. Pärjäänköhän täällä, hän ajattelee. Liikennevalo vilkkuu punaisena, he odottavat. Joni kysyy, oletko syönyt tänään? Lina pudistaa päätään. Hän sanoo, lähellä on R-kioski. R-kioski on pieni kauppa, joka on auki myöhään ja myy välipaloja. Se on tavallinen Suomessa. Haemme leipää ja juustoa, okei? Lina kuiskaa. Mielellään. He jatkavat, valot peilautuvat märästä asfaltista. Kioskin kyltti hehkuu vaaleanpunaisena. Mutta joku seisoo tupakoiden oven edessä ja katsoo Lina kylmästi. Hänen rohkeutensa valahtaa alas. Joni huomaa ja astuu vierelle, lähelle mutta rauhallisena. Hän sanoo miehelle ystävällisesti, hyvää uutta vuotta. Mies nyökkää, väistyy. Joni avaa oven, odottaa Lina. Lämmin leivän tuoksu virtaa ulos. Lina hengittää syvään ja astuu sisään. Mutta R-kioski Helsingissä. Nolo hetki kassalla.
Lina astuu pieneen kioskiin ja tuntee heti miellyttävän lämmön. Hyllyt leivän, sipsien ja mehun kanssa seisovat tiiviisti rivissä. Heikko musiikki soi tiskin takana olevasta radiosta. Myyjä, iäkäs nainen, katsoo hetken lasejensa yli. Joni tervehtii ystävällisesti. Hyvää iltaa. Nainen nostaa kätensä ja hymyilee väsyneesti. Lina vastaa hymyyn, mutta hänen sydämensä lyö nopeasti. Hän ottaa pyöreän leivän hyllystä. Joni löytää juuston ja pullon omenalimsaa tulevaa varten. Hän iskee silmää. Tämä limsa auttaa janoon. Yhdessä he menevät kylmähyllylle, vertaavat hintoja. Hetken Helsinki tuntuu pieneltä ja kevyeltä. Lina näkee värikkäitä pulloja. Lapussa lukee pantti 1 euro. Pantti tarkoittaa, että pullosta maksetaan lisärahaa. Myöhemmin rahan saa takaisin, kun pullon palauttaa. Hän nyökkää, ottaa pullon, mutta hänen hanskansa putoaa lattialle. Asiakas astuu melkein sen päälle ja mutisee ärtyneesti. Varovasti. Liina sanoo hiljaa anteeksi ja nostaa hanskan. Häpeä polttaa hetken hänen kasvoillaan. Joni asettuu viereen ja kysyy. Kaikki kunnossa? Hän hengittää syvään. Kyllä kiitos. Kassalle muodostuu pieni jono. Skannerin piippaus sekoittuu ulkona pamahteleviin raketteihin. Lina asettaa leivän, juuston ja pullon hihnalle. Kolikot kilisevät hänen taskussaan, osa putoaa. Hän kumartuu nopeasti, kerää kolikot vapisevin sormin. Myyjä odottaa, naputtelee summat, näyttää kärsimättömältä. Joni auttaa, lisää omia kolikoitaan. Vihdoin kaikki on maksettu, Joni toivottaa hyvää uutta vuotta. Myyjä hymyilee nyt aidosti ja vastaa toivotukseen. Ulkona kylmä yötuuli ottaa heidät taas vastaan. Joni pakkaa ostokset Liinan reppuun, varoo rikkinäistä hihnaa. Sitten hän sanoo, tunnen rauhallisen leikkipuiston kulman takana. Siellä voimme syödä, kunnes ilotulitus alkaa. Liina nyökkää, seuraa häntä pimeälle sivukadulle. Lyhdyt heittävät keltaista valoa märille mukulakiville. Kaukana ensimmäiset raketit kimmeltävät kattojen yllä. Äänet saavat Liinan säpsähtämään, mutta Joni puhuu rauhoittavasti. Hän kertoo, kuinka hänkin joskus tunsi olonsa vieraaksi. Hänen äänensä on kuin lämmin kaulahuivi Linan sielulle. Pienellä aukiolla he istuvat puupenkille. Leipän tuoksu sekoittuu kylmään ilmaan ja savuun. He jakavat leivän, leikkaavat juuston Jonin taskuveitsellä. Lina maistaa varovasti, tuntee energian palaavan kehon. Rätisevä raketti piirtää punaisia kipinöitä taivaalle heidän yläpuolellaan. Lina kysyy äkkiä. Entä jos huomenna kaikki on taas vaikeaa? Joni vastaa tyynesti. Silloin yritämme uudelleen, askel kerrallaan. Hänen sanansa kuulostavat yksinkertaisilta, mutta voimakkailta. Lina katsoo käsiään, huomaa menneiden päivien pienet naarmut. Hän ajattelee, ehkä nämä arvet paranevat täällä. Koira haukkuu, uuden vuoden räjähteet vastaavat. Joni sanoo, tule, jatketaan matkaa. Uteliaisuus korvaa Linan pelon, hän nousee. Hän ei aavista, että reitti testaa heitä vielä. Tuuli voimistuu, pyörittää lumipölyä tyhjällä kadulla. Lina vetää huivin ylemmäs ja haistaa yhä minttuteen. Hän kuulee metallisen kilahduksen takanaan. Hänen repun hihna repeää lopullisesti, laukku meinaa pudota. Joni nappaa sen juuri, mutta tärkeä asiakirja liukuu lumeen. Sopimus lumessa. Lina hätkähtää, kun paperi tanssii asfaltilla. Lumihiutaleet tarttuvat siihen ja kastelevat asiakirjan. Se on hänen vuokrasopimuksensa, ilman sitä ei tule avainta huomenna. Hän juoksee perään, mutta tuuli leikkii ja puhaltaa paperin pysäköidyn auton alle. Joni huutaa. Pidän laukun, hae sinä paperi! Lina polvistuu, farkut imevät kylmää kuraa. Hän kurottaa kättä, mutta saa vain ilmaa. Auton ajovalot sokaisevat äkkiä, auto rullaa hitaasti kohti. Kuljettaja tööttää lyhyesti.
Linalle tulee sydämen tykytys. Joni nostaa kädet, nyt hänkin on hermostunut. Auto pysähtyy, moottori murisee. Lina ryömii syvemmälle, sormet koskettavat vihdoin märkää paperia. Hän vetää sen luokseen, nousee ylös, vapisee kauttaaltaan. Kuljettaja kiroaa, aja sitten pois. Lina pyyhkii liian sopimuksesta ja yrittää hymyillä. Joni laskee rauhoittavasti käden hänen olkapäälleen. Mutta paperi on nyt täynnä pieniä repeämiä. Lina kuiskaa. Jos isännöitsijä näkee tämän, hän heittää minut pois. Kyyneleet polttavat, hän räpyttelee vastaan. Joni sanoo rauhallisesti, paperi kuivuu. Ja Helsinki tuntee sateen, kukaan ei odota täydellisyyttä. Hänen äänensä kuulostaa varmalta, mutta Lina tuntee epäilyn. Hän muistaa vanhempansa, jotka sanoivat, et selviä. Terävä pisto iskee sydämeen. Koti-ikävä hiipii kuin pakkanen takin alle. Koti-ikävä on vahva tunne, kun kaipaat tuttuja paikkoja. Lina hengittää syvään, yrittää puhaltaa paineen ulos rinnasta. Sitten he tarpoivat taas lumen läpi. Kadut näyttävät maalatuilta, tyhjiltä ja kylmiltä. Lamput hehkuvat keltaisina. Raketti sihahtaa. Punaiset kipinät satavat harmaiden talojen yli. Lina pysähtyy hetkeksi, ihmettelee, vaikka pelko värisee. Joni nauraa hiljaa. Helsinki maalaa taivaan uudelleen. Hänen sanansa lämmittävät. Yhtäkkiä Lina tuntee kylmän märkyyden varpaissa. Hänen oikeassa kengässään on reikä. Lumi tunkee sisään. Jokainen askel sattuu. Joni huomaa hänen ontumisensa. Tarvitsetko taukoa? Lina pudistaa päätään, mutta kompastuu melkein. Joni osoittaa reunakiveä. Reunakivi on korotettu katuosan reuna. Se erottaa jalkakäytävän ajoradasta. He istuvat. Joni vetää kuivan sukan repustaan, tarjoaa sitä. Lina punehtuu, mutta kiittää. Hän vaihtaa nopeasti sukan ja kengän, tuntee heti mukavuuden. Sillä aikaa Joni kertoo ensimmäisestä talvestaan täällä. Hänkin kadotti kerran asunnon avaimet lumeen. Naapuri auttoi häntä silloin. Siitä asti hän uskoo ystävällisyyden kehään. Ystävällisyyden kehä, Lina ajattelee. Ehkä aloitan tänään uuden. He nousevat ja jatkavat matkaa. Tuuli tyyntyy, hiljaisuus leviää. Vain kaukainen pauke kuuluu. Joni sanoo, olemme melkein perillä, vielä 2 katua. Lina laskee lamput pieninä etappeina. Yhtäkkiä valot välkkyvät pois. Koko katu pimenee. Sähkökatko, Joni sanoo. Täällä käy näin, kun lunta tulee paljon. Pelko tarraa Linan vatsaan. Mustat ikkunat, ei ääntä paitsi tuuli. Joni laittaa kännykkävalon, mutta akku vilkkuu punaisena. Yksittäinen pamahdus saa Linan säpsähtämään. Hän tarrautuu Jonin käsivarteen. Joni pysyy rauhallisena, kuiskaa. Vain raketti, kaikki hyvin. He näkevät hengityshuurunsa valokeilassa. Sitten toinen pamahdus lähestyy, kipinät putoavat märälle kävelytielle. Lina loikkaa taakse, osuu roskikseen, kansi kolisee. Joku huutaa parvekkeelta, sanat katoavat kaikuun. Joni ohjaa Linan seinän viereen, pois kadulta. Siinä on pieni käytävä tiilien välissä. He astuvat sisään, löytävät suojaa tuulelta ja kipinöiltä. Pimeys ympäröi heidät, mutta he kuulevat omat sydämensä. Lina kuiskaa, miksi kaiken täytyy olla niin vaikeaa? Joni vastaa, vaikeudet näyttävät kuinka vahva oikeasti olet. Hän hymyilee, vaikka näkyy vain ääriviivoja. Lina tuntee rohkeuden syttyvän kuin pieni kynttilä. Joni ehdottaa, että käytävä toimii lyhyenä oikotienä. Lina nyökkää, seuraa häntä varjoihin. Käytävän päässä he näkevät heikon valon. Ehkä siellä on jo näköalapaikka. Lina puristaa kangasnallea ja astuu askeleen eteenpäin. Uusi toivon kipinä lepattaa rinnassa, mutta hän aavistaa yön koettelevan vielä. Uuden vuoden yö Helsingissä. Joni osoittaa vapaata penkkiä puoliksi vanhan puun alla.
He istuvat, Lina laskee rikkinäisen repun itsensä ja Johnin väliin. Hän katsoo Johnin puhelimen kelloa. 5 minuuttia vielä. Jännitys kiipeää kuin muurahaiset pitkin käsivarsia. Yhtäkkiä Lina tuntee kylmän märkyyden istuimessa. Siihen on kertynyt lätäkkö. Hänen housunsa imevät veden hetkessä. Hän ponkaisee ylös. Joni riisuu heti takkinsa ja levittää sen märälle kohdalle. Istu tähän, minä seison, hän sanoo. Lina vastustaa, mutta Joni vain nyökkää. Lina istuu taas, kuiva takki allaan, lämpö leviää. Hän katsoo Jonia, huomaa kananlihan tämän käsivarsissa. Hän ottaa kangasnallen ja painaa sitä rintaansa vasten. Sitten hän kuiskaa, Joni, miksi autat minua niin paljon? Jonni miettii hetken. Hänen äänensä on pehmeä. Joku auttoi minua, kun olin uusi. Apu pitää siirtää eteenpäin, muuten se sammuu. Sammua tarkoittaa, että jokin hiipuu kuin kynttilä ilman vahaa. Lina nyökkää, nieleskelee. Hän avaa termospullon, kaataa Jonille viimeisen teen. Joni kiittää ja ottaa mukin. Samalla pusikossa rapisee jotain. Lina säpsähtää. Pieni koira hyppää esiin, tärisee kylmästä. Omistajaa ei näy. Joni viheltää hiljaa, mutta koira juoksee pois. Lina seuraa sitä katseellaan, kunnes se katoaa pimeään. Hänen sydämensä puristuu. Hän kuiskaa. Hänkin etsii kotia. Joni laskee varovasti käteensä Lina olalle. Me kaikki etsimme kotia, hän sanoo. Kaikki eivät löydä, mutta joskus löydämme toisemme. Kova räiske nostaa heidät pystyyn. Taivaalla räjähtää violettipallo, hopeasade seuraa. Joni vilkaisee kelloaan. 1 minuutti vielä, hän ilmoittaa. Lina nousee ja asettuu hänen viereensä. Hän tuntee olkapäänsä koskettavan tämän olkapäätä. Molemmat vaikenevat. Kaupunki pidättää hetken hengitystä. Sitten alkaa villi seikkailu valosta ja jyrinästä. Kulta, punainen, vihreä, sininen tanssivat kuin henget. Lina ihmettelee, kyyneleet kiiltävät silmissä. Hän kuiskaa. Tuolla on uusi elämäni. Joni nyökkää. Anna sen kantaa, mutta tartu hetkeen. Hänen kätensä etsii Jonin kättä, ensin arasti, sitten päättäväisesti. Sormet kietoutuvat, lämpimiä kylmästä huolimatta. Raketit valaisevat heidän kasvonsa. Lina tuntee menneisyyden hiljenevän. Rannalta ampaisee raketti, piirtää kipinä sydämen ilmaan. Lina nauraa yllättyneenä. Joni hymyilee leveästi. Helsinki sanoo hei. Samalla hänen puhelimensa pomppaa taskusta, putoaa melkein kivien väliin. Lina reagoi nopeasti, nappaa sen kiinni. He nauravat helpottuneina. Joni sanoo. Tiimityö, näetkö? Tiimityö tarkoittaa, että yhdessä olemme vahvoja. Lina toistaa. Tiimityö. Kaukaa kuuluu kirkonkello, 12 syvää kumahdusta. Vanhan vuoden viimeinen sekunti tikittää. Joni katsoo Linaa ja kuiskaa. Tervetuloa uuden vuoden ensimmäiseen päivään, Lina. Lina vastaa hiljaa. Tervetuloa sydämeni ensimmäiseen lyöntiin täällä. Kello 12 jälkeen valtava tulipallo valaisee yön päiväksi. Lina sulkee silmät hetkeksi, hengittää toivoa. Kun hän avaa ne, maailma tuntuu erilaiselta. Yhä äänekäs, mutta ei enää uhkaava. Joni kysyy. Oletko valmis jatkamaan? Lina sanoo. Olen. Hän tuntee kätensä Jonin kädessä. Lempeä tuuli pyyhkii savun pois. Lina nostaa repun ja huomaa sen tuntuvan kevyemmältä, vaikka mikään ei puutu. Ehkä keveys on minussa, hän ajattelee. Vihdoin kotona, avain hukassa ja silti löytyi. Ilotulitusten savu haihtuu hitaasti. Lina pitää Jonin kädestä, ei tunne nyt pelkoa. Hän kysyy, onko majapaikkani kaukana? Joni pudistaa päätä. 5 minuuttia vain. Lina hymyilee ja hengittää syvään. Hänen rintansa kohoaa vapaasti. Joistakin ikkunoista tulee jo valoa. Toiset jäävät pimeiksi kuin syvä uni. Joni selittää. Täällä juhlitaan pitkään. Jotkut nukkuvat silti jo. Lina nyökkää.
Hän tuntee väsymyksen joka solussa, mutta toivo pitää hereillä. Kadun päässä he näkevät vanhan tiilitalon. Maali lohkeilee vähän, mutta talo näyttää ystävälliseltä. Keltainen lamppu palaa ulko-oven yllä. Ulko-ovi on talon sisäänkäynti, se vie ulkoa sisään. Lina pysähtyy ja tuijottaa ovea. Hänen sydämensä hakkaa kovaa. Joni kysyy, kaikki hyvin? Lina näyttää vuokrasopimusta. Paperi on taas kuiva, mutta rypyssä. Hän sanoo, tässä minun pitäisi asua. Joni nyökkää, mennään sisään. Lina etsii avainta takkinsa taskusta. Kylmät sormet hapuilevat sokeina. Vain muutama kolikko ja kangasnalle tulee esiin. Paniikki raapii taas. Joni pysyy rauhallisena, ehkä repussa. Lina avaa repun. Leipämurut ja teetavarat rapisevat. Ei avainta. Hänen hengityksensä kiihtyy. Ehkä kadotin sen junaan, hän kuiskaa. Kyyneleet kimmeltävät. Joni laskee käden hänen selälleen. Etsitään järkevästi. Hän nostaa repun valoon, tunnustelee joka taskun. Aivan pohjalla on pieni kirjekuori. Sisällä välähtää hopeinen avain. Lina nauraa helpottuneena, kyyneleet valuvat silti. Joni pyyhkii ne hellästi huivillaan. Lina sanoo, ilman sinua olisin jäänyt ulos. Joni vastaa, olisit keksinyt ratkaisun, mutta ehkä myöhemmin. Hän työntää avaimen lukkoon, se jumittaa ensin. Joni neuvoo, käännä vähän vasemmalle, sitten oikealle. Klik. Ovi aukeaa. Eteinen avautuu heidän eteen. Vanhoja laattoja, tuoksu pölystä ja lämmöstä. Valokatkaisin on karmissa. Valokatkaisin on pieni nappi seinässä. Painat sitä, valo syttyy tai sammuu. Lina painaa, mutta mitään ei tapahdu. Sähköt poikki? Joni kokeilee itse, myös pimeää. Hän sanoo, ehkä sulakekellarissa. Lina tuntee uupumuksen. Hän huokaa, en jaksa enää kellaria tänään. Joni nyökkää ymmärtäen, käytämme puhelimen valoa, kunnes nukut. He nousevat portaita, puuporas narisee, vintin haju on vanhaa puuta. Toinen kerros, ovi numero 3. Lina kääntää avainta taas. Lukko hyrisee hiljaa. Asunto avautuu pimeyteen, puhelimen lamppu valaisee seiniä. Pieni huone, sänky, pöytä, korkea ikkuna. Pöly tanssii ohuessa valokeilassa. Lina laskee repun alas. Hänen polvensa vapisevat. Joni kysyy, haluatko olla hetken yksin? Lina miettii. Sitten pudistaa päätään. Jää vielä 2 minuuttia. Joni asettaa teen pöydälle. Termospullo on melkein tyhjä. He istuvat sängylle. Patja vinkuu, mutta tuntuu pehmeältä. Lina juo pienen kulauksen. Väsymys putoaa nyt kuin raskas takki. Silti hän taistelee, haluaa muistaa hetken. Joni katsoo ikkunasta. Hän sanoo, taivas alkaa vaalentua. Todella, idässä näkyy tummansininen juova. Lina kuiskaa. Uuden vuoden ensimmäinen päivä alkaa kohta. Joni nyökkää, hänen kasvonsa ovat pehmeät himmeässä valossa. Lina laskee kangasnallen vierensä. Hän sanoo, pelkään huomista, mutta odotan sitä myös. Joni vastaa, pelko ja ilo voivat olla ystäviä. Ne muistuttavat, että elät. Lina hymyilee väsyneesti. Hänen päänsä painuu seinää vasten. Joni nousee, peittelee hänet takillaan. Hän kirjoittaa numeronsa lapulle ja jättää sen pöydälle. Sitten hän kuiskaa, soita, jos tarvitset apua. Lina nostaa kätensä, puristaa hänen sormiaan hetken. Kiitos, hän kuiskaa. Joni vastaa hiljaa, ole hyvä. Hän menee ovelle, jää vielä hetkeksi. Hänen katseensa lepää Linassa, silmät jo puoliksi kiinni. Lina mutisee. Tänään oli raskas, mutta kaunis. Joni sanoo. Huomenna on vielä kauniimpi. Sitten hän sulkee oven hiljaa. Lina kuulee hänen askeleensa käytävässä. Hiljaisuus leviää. Vain kaukaiset paukut vielä kantautuvat. Lina vetää takkia tiukemmin, hengittää lämpimänä kangasta vasten. Hänen ajatuksensa kulkevat juna, rullaportaat, jokipolku, silta. Jokainen kuva sekoittuu kuin uni. Mutta yksi lause pysyy kirkkaana. Olen täällä, aloitan alusta. Hänen silmänsä painuvat kiinni.
Hän nukahtaa pian keskellä vierasta kaupunkia, joka ei ole enää niin vieras. Viimeinen ajatus kuiskaa. Huomenna on kytkettävä sähköt ja näytettävä sopimus. Toivottavasti kaikki onnistuu. Tämän kysymyksen kanssa hän liukuu uneen, kun ulkona ensimmäiset linnut laulavat. Luku 8. Aamun valo ja uusi rohkeus. Lina räpäyttää silmiä, kun harmaa aamun valo tihkuu verhon läpi. Asunto on hiljainen. Hänen sydämensä lyö rauhassa, väsynyt mutta varma. Hän nousee istumaan ja taittelee Johnin takin huolella. Kangas tuoksuu minttuteelle ja kylmälle yölle. Pieni hymy vilahtaa hänen kasvoillaan. Pehmonalle makaa vierellä kuin uskollinen vartija. Lina silittää sen turkkia ja tuntee. Olen todella perillä. Hänen katseensa osuu lappuun, jossa on Johnin numero. Selkeä käsiala antaa hänelle rohkeutta. Lina sujauttaa lapun takkinsa taskuun. Sitten hän nousee ylös. Huone näyttää valoisammalta kuin muutama tunti sitten. Hän avaa ikkunan. Kylmä ilma virtaa sisään, tuoksuu savulle ja huurteelle. Lina hengittää syvään ja kuiskaa. Minä pystyn tähän. Hänen vatsansa kurnii kovaa. Hän nostaa repun pöydälle, mutta rikkinäinen hihna roikkuu löysänä. Lina ottaa saksen narisevasta laatikosta, leikkaa risat pois ja sitoo varahihnan tiukasti. Reppu pysyy taas, yksinkertainen ja vahva. Nyt hän haluaa keittää teetä. Mutta valo ei syty, ei sähköä. Hän huokaisee kuitenkin ilman paniikkia. Ensin sulake, hän ajattelee. Kännykän valolla hän kulkee käytävään ja alas pimeään kellariin. Siellä seinällä roikkuu sulaketaulu. Sulaketaulu on laatikko, jossa on kytkimiä. Se ohjaa talon sähköä. Asunnon 3 kytkin on alasasennossa. Lina nostaa kätensä ja painaa sen ylös. Kevyt naksahdus, sitten ylhäältä surinaa. Sähköt palaavat. Hän kiipeää takaisin ylös. Keittiössä vedenkeittimen punainen valo palaa. Lina hihkaisee hiljaa, täyttää veden ja asettaa kupin valmiiksi. Veden kuumentuessa käytävän ovi narisee. Ovelle ilmestyy nuori mies pörröisin hiuksin. Hänellä on tohvelit ja hän haukottelee. Hyvää huomenta, hän sanoo ystävällisesti. Lina vastaa. Huomenta. Hän esittäytyy. Olen Pekka naapurisi, Lina sanoo. Olen Lina, tulin eilen. Pekka nyökkää, tervetuloa. Tarvitsetko jotain? Lina hymyilee. Kaikki hyvin, kiitos. Pekka vilkuttaa ja katoaa huoneeseensa. Vesi kiehuu. Lina kaataa sen teepussin päälle. Kamomillan tuoksu täyttää huoneen. Ensimmäinen kulaus lämmittää koko kehon. Hän laittaa leipää ja juustoa lautaselle ja syö hitaasti. Ikkunasta hän näkee lähes tyhjän kadun. Aamiaisen jälkeen Lina kirjoittaa listan. Kartta, kielikurssi, työpaikka, mukava kahvipaikka. Mutta ensin viesti Johnille. Puhelimessa näkyy heikko verkko. Hän naputtaa viestin. Kiitos kaikesta, Joni. Tee maistuu valossa tuplasti paremmalta. Ehkä kävely myöhemmin, lähetä. Yhtäkkiä Pekan huoneesta piipaa herätyskello. Herätyskello on laite, joka herättää äänellä. Lina nauraa sille. Hän pukee takin, huivin ja korjatun repun. Oven edessä hän painaa kättään sydämelle. Hän kuiskaa. Olen täällä. Aloitan alusta. Sitten hän avaa asunnon oven. Käytävä tuoksuu toisen keittiön tuoreelle kahville. Alhaalla talon edessä Lina hengittää kylmää talviilmaa. Autot humisevat kaukana, linnut visertävät varovasti. Kaupunki on hiljaa, valmis uusiin tarinoihin. Lina vetää huivin ylemmäs ja ottaa ensimmäisen askeleen jalkakäytävälle. Hänen takanaan ulkoovi sulkeutuu pehmeästi. Hänen edessään avautuu Helsinki, laaja ja avoin. Uusi päivä, uusi mahdollisuus. Lina hymyilee leveästi ja alkaa kävellä, askel askeleelta, vuoden ensimmäiseen päivään. Askel askeleelta, uuden elämänsä ensimmäiseen päivään.